Tervetuloa Koillis-Kairaan. Mä oon Jukka ja tää on Headbangers Trail. Tällä videolla mä aion vaeltaa Sokostille ja takaisin. Koillis-Kaira on siis metsäerämaa, josta osa suojeltiin Urho Kekkosen kansallispuistona 1983. Tänään olisi tarkoitus vaeltaa tonne Suomen Ruoktulle asti ja yöpyä siinä. Lähdetään katsomaan, miltä näyttää ruskan värjäämä Urho Kekkosen kansallispuisto. Olemme risteyksessä. Tästä lähdetään tuonne oikealle haarautuvalle polulle. Mutta takaspäin kun tullaan, niin tullaan tuolta vasemmalta. Eli tässä kohtaa päättyy niin sanotusti lenkki. Just äsken jäi tuohon taaksepäin Niilaspää. Eka ajattelin, että siinä olisi voinut ehkä pitää lounaan, mutta mulla ei vielä yhtään nälkä, koska on tässä snäkkäillyt tasaisin väliajoin, joten mennään vielä eteenpäin. Noin 12 kilometriä on tullut jo tänään käveltyä. Se johtui tosiaan siitä, että mä tuossa tulin eilen jo tänne. Olin yötä tuolla Saariselällä ja sitten tässä aamulla otin bussin tuohon Kaksilautaseen. Kaksilauttaselta mä kävelin Kiilopäälle, joka on noin 6 kilometriä. Tai siis oikeammin Kiilopään parkkipaikalle. Kävin siinä Suomen ladun pyörittämässä kahvilassa tai ravintolassa juomassa kupin teetä ennen kuin lähdin sitten polulle. Kiilopäälle mä en tänään kiivennyt, koska se jää vähän sivuun mun reitistä ja se näytti aika lailla siltä, että Kiilopäälle tosiaan kiivetään jonkinlaisessa jonossa, joka on sitten oikeastaan edes hirveästi houkutellut. Kyllä tässä tuntureita riittää tälle mun reitille. Ja tää mun reitti tosiaan kulkee Luirojärven ympäri tai Luirojärvelle, johon mä laitan sitten perusleirin pystyyn ja käyn sitten ihan erillisenä päivänä nousemassa Sokostille, jos vaan sää sen sallii. Ja sieltä sitten lähdetään kiertämään vähän eri reittiä takaspäin. Noin 90 kilometriä ja 6 päivää olisi tarkoitus viettää tällä kertaa erämaassa. Polku on muuttunut astetta kivisemmäksi. Jotenkin tulee tosi paljon mieleen Kevon reitti. Se on tällaista samantyyppistä avotunturibaanaa semikivikkoista, mutta suht helppoa liikkua silti. Nyt on laskeuduttu tunturista alas ja seuraillaan tällaista hyvin sympaattista näyttiä pikkupuroa pitkin. Pitkä aikaa näytti tunturissa, että horisontissa on kovinkin synkkiä pilviä ja toki ne siellä edelleen ovat, mutta taitavat kulkea eri suuntaan. Aurinko on ruvennut paistamaan. Vähän se välillä aina yritti pilkottaa tuolla avotunturissakin, mutta nyt se on ottanut homma haltuun ja aivan mielettömän kaunis päivä. Huhhuh. Kyllä kelpaa aloittaa tämä taivaalla. On kyllä jännää maastoa. Hiekkaa ja kiveä. Nyt on sitten päästy Suomun Latvalle. Tuossa on tällainen laavu ja teen siinä ruuat ja lepäilen vähän aikaa. Ja sitten olisi olisiko ollut 5 kilometriä vielä tonne Suomen Ruoktulle, missä sitä ajattelin olla tämän yön yötä. Upea on tämäkin paikka. Ai että. Kyllä taas kelpaa olla täällä erämaassa.
niin hyvä fiilis ja alkaa pikkuhiljaa päästä taas siihen loistavaan oikeaan moodiin. Tuossa muutamia vaeltajakin on nähnyt, mutta vielä ei ole toistaiseksi ollut mitään hillitöntä tunkua. Saan nyt sitten nähdä, minkälainen tuo Suomen ruoktu on, koska siellä muistaakseni on autiotupa, joten siellä sitten nähdään tosiaan, että mikä on se todellisuus. Mutta eipä se haittaa. Täällä maastossa kun liikkuu, niin aika sama kuinka paljon noilla taukopaikoilla on porukkaa, niin yksin saa kulkea ja se on aivan mahtava juttu mielestäni. Nyt on sitten lounas syöty ja matka jatkuu. Olen muuten niin sanotusti Kolttaen mailla. Eli Urho Kekkosen kansallispuistosta löytyy suojeltuja rakennuksia ja muita viittauksia siihen, että tällä aikoinaan asui kolttasaamelaisia. Siispä tällä videolla tarinat liittyvät enimmäkseen heidän uskomuksiinsa. Heidän kielellään muuten ruoktu tarkoittaa kotia, ja nyt ollaan menossa Suomun ruoktuun, joka on Suomujoen varrella. Ehkä se on siis joen koti. Kepsin mukaan tässä kulkee joki. Ei muuten kulje. Tervetuloa Suomen ruoktuun. Mä oon tässä kaikessa rauhassa laitellut teltan pystyyn ja leirin kasaan. Kävin tuossa täyttelemässä vesipullot ja niin edespäin. Nyt mä ajattelin vähän lepäillä, lukea kirjaa, ottaa chillisti. Ja sen jälkeen varmaan teen vielä illalla vähän ruokaa ja näin päin pois nukkumaan menoa. Ihan mukavissa merkeissä alkanut ensimmäinen päivä. Nyt näyttää vähän siltä, että illan mittaan tai yön mittaan saattaa tulla vähän vettä. Mutta siinäpä tulee. Huomenta. Nyt on sitten sateinen yö takana ja vähän ehkä levottomasti nukuttu sellainen. No eipä siinä mitään, kyllä sitä taas piristyy kun pääsee polulle. Seuraavaksi ohjelmassa kaos järjestykseen ja kaikki pakataan rinkkaan ja ei muuta kuin trekkerit jalkaa ja taas poluille. Tänään olisi tarkoitus päästä tonne Tuiskukurulle asti ja siellä sitten seuraava yö. Lähdetään katsomaan, mitä tää päivä tuo tullessa.
No niin, pari kilometriä on tultu jo tänään. Pääsin just tähän Aitaojalle ja tästä jatketaan tuonne selkäni osoittamaan suuntaan kohti Tuiskukurua. Varsin mukava sää muuten tallustaa, mutta nyt yrittää vähän ripotella vettä. Täytyy toivoa, ettei tulisi ihan hirveästi sitäkään niskaan. Muuten täydellinen sää. Pystyy takki päällä mukavasti vaeltamaan ilman, että tulee hiki. Päivän ensimmäinen nousu. Ei mikään valtava, mutta varsin kivikkoinen. Niin se pieni nousu sitten muuttuu vaan astetta isommaksi. Pakko heittää takki pois. Näytti sen verran hikiseltä urakalta. Vaikuttaisi vähän siltä, että aletaan nousta jonkinlaiseen tunturiin. Urho Kekkosen kansallispuiston keskistä tunturialuetta kutsutaan saamen kielellä nimellä Suolotjelki, eli kirjaimellisesti saariselkä. Ja juuri noille tunturialueille ollaan nyt tosiaan suuntaamassa. Ihminen on käyskennellyt näillä alueilla jo yli 3000 vuotta, mutta varsinainen vaellus alkoi 1950-luvulla. Ihmisen ja porojen lisäksi näillä metsillä ja näillä alueilla käyskentelee myös karhut, sudet, ahmat ja ketut sekä muita pienempiä nisäkkäitä. Tarkkasilmäisimmät voivat myös bongata taivaalla majesteettisen maakotkan. Myös muita lintuja voi täällä bongailla, muun muassa suosikkini varsin leikkisen kuukkelin. Vähän yrittää vettä sataa. Taas vähän sellainen keli, että takkia tulee riisuttua ja puettua. Nyt taas olisi sen verran hikinen olo, että tekisi mieli ottaa se pois. Ai. Epävakaista on. Nyt menee vahvasti. Ei näin. Unohdin sitten jalustan tänne reilu kilometrin päähän, kun laittelin sadesuojaa rinkan päälle ja takkia niskaan, kun alkoi yhtäkkiä sataa vettä. Siinä hässäkässä se sitten jäi sinne. No, sehän oli haettava. Mutta näin yksin kun on erämaassa, niin tällaiset pienet vastoinkäymiset on vaan pakko kääntää voitoksi. Joten kuinka se onnistuisi tällä kertaa? No pitää ajatella, että onneksi huomasin sen tässä kohtaa, enkä esimerkiksi Tuiskukurulla. Siinä kohtaa ei olisi vaan yksinkertaisesti enää jaksanut lähteä takaisin. Sinne olisi jäänyt jalusta. Joten kaikki hyvin ja elämä hymyilee ja aurinko näyttäytyy. Joten miten elämä voisikaan olla paremmin? Saas nähdä, siunautuuko jonkinnäköiset maisemat meillä. Ensimmäinen oikeastaan tällainen niin kuin kunnon tunturiin nousu. Jotain polut on mennyt tunturien viertä tai rinteen kylkeä. Mennään katsomaan. Vähän taukomarjoja, niin jaksaa taas jatkaa eteenpäin. Mustikat kelpaa aina. Ja että mitäkö mietin? Mietipä mahdollisuuksia.
Tänään tosiaan oli tarkoituksena mennä vaan tuohon Tuiskukuruun saakka, johon nyt on enää reilu 5 kilometriä matkaa. Mutta huomenna on vielä tosiaan hienot kielit luvassa. Mutta sen jälkeen loppureissuksi on luvattu aika lailla sadetta ja mahdollisesti jopa lunta tai räntää. Joten harkitsen tässä sitä, että josko jaksaisin tänään kulkea ylimääräiset 8 kilometriä ja menisinkin Luirojärvelle asti. Silloin voisin sitten huomenna aamulla käydä ilman rinkkaa siellä Sokostilla. Toinen vaihtoehto on se, että mä yövyn tuossa Tuiskukurussa ja aamulla lähden siitä Luirojärvelle, laitan siellä teltan pystyyn ja nousen sen jälkeen Sokostille. Siitä tulisi aika raskas päivä sen nousun kanssa. Eli pitää tässä vähän katsella, mikä on fiilis kautta kondis, kun pääsee tuohon Tuiskukurulle. Muita aatoksia mielessä on se, että kovasti on jättänyt merkkejä suomalaiseen luontoon herran nimeltä Urho Kekkonen. Viime ruskavaelluksella tuli käytyä Saivaaran huipulla, jossa on muistomerkki, joka kantaa hänen nimeään. Tänä vuonna on tullut oltua UKK-reitillä ja nyt sitten vielä Urho Kekkosen kansallispuistossa. Todella erikoinen, todella vihreä pieni alue. Vähän kuin olisi laskeutunut jonkinnäköiseen vehreään minilaaksoon. Nyt alkaa olla kunnolla niitä ruskan värejä. Todella kaunista. Mielettömän upea paikka. Erittäin miellyttävä pieni tuulenpire käy näin lämpimällä aurinkoisella kelillä. Siitä tulikin mieleeni vanha lappalaisten tuulen jumala Piegga Oumis, tuulimies, joka liikkuu edelleen täällä Kolttaen mailla, vaikka häntä ei enää ikivanhalla nimellään tunnetakaan. Tuulta jos noituu tai kiroilee, se yltyy pahemmaksi. Viheltäminenkin vain ärsyttää sitä ja saa sen kiihtymään. Itsehän pidän tällaista sopivasta pienestä tuulenvireestä, joten en todellakaan aloita kiroilemaan. Ehkä tämä pysyykin tällaisena eikä ylly myrskyksi. Sieltä se sadat taas tulee. Hinnosta saatana oikein kunnolla. Hämmentävää vettä tulee. Aurinko paistaa toiselta suunnalta alueellisia nämä sateet. Sen verran paljon satanut, että ehkä kuvasta näkyy, eli takki alkaa olla aika märkä. No tässä joku 1,5 kilometriä Tuiskukuruun pääsee kuivattelemaan siellä. No niin, lounas on syöty ja reilun tunnin mittainen tai noin tunnin mittainen tauko pidetty Tuiskukurussa. Niin siinä vaan kävi sitten, että jalat halajasivat vielä poluille, joten meikäläinen lähti kohti Luirojärveä. Tuossa vähän aikaisemmin tänään mainitsin tuulen jumalan, joka sitten tosiaan puhalsikin sadealueen suoraan mun päälle välittömästi sen spiikin jälkeen. Muillakin luonnon voimilla ja ilmiöillä on täällä omat jumalansa. Mahtavan ukkosen jumala on Tiermes.
ankara ja pelätty olento, jolla on yksi silmä keskellä otsaa. Hänen värikäs jousen kaarensa, tiermesjuus, näkyykin joskus taivaalla. Siellä nousee ampumapäät. Se lailla on kyllä muutama aika kohtuullisen sinnikäs puu. Tämä on kuitenkin 526 metrin korkeudessa. Aikamoista louhikkoa on ampumapäät. Tässä oli aikamoinen pikapyrähdys sateen merkeissä. Kesti ehkä 5 minuuttia. Kyllä heittelee säät. Hieman on kuiva joki. Tämä oli tällainen hauska pienten pureen sarja. Se oli pari välissä. Vielä olisi yksi. Kuiven kängin nämä kaikki pääsee kyllä yli. Olipahan taianomainen hetki. Oho. Hauskaa, koska mä tänään aikaisemmin näin vastaavanlaisen pikkuporukan, joka tosin juoksi aikamoista tahtia mua karkuun eka polkua pitkin ja sitten kun huomasi, että mä seuraan, niin pidemmälle pusikoihin. Nää ei lähtenyt karkuun. Siihen ne jäi kököttämään. Aivan mahtavaa. Tervetuloa Luirojärvelle. Täällä on porukkaa aika paljon, joten saas nähdä kuinka paljon täällä viittii kuvailla, mutta voin sanoa, että Luirojärvi on mielettömän kaunis ja huikea ilta-aurinko. Nyt leiri pystyy. No niin, nyt olisi sitten syöty ja kaikki olisi aika lailla valmista sitä varten, että voisi ruveta vähän lukemaan ja nukkumaan. Ympärillä raikuu väsyneet naurun remakat. Tämä on hauska tämä vaelluksen jälkeinen hysteria, mikä valtaa leiriytymisalueet. Tämä on hauska kuunnella iloisia ihmisiä. Nyt mä kuitenkin otan vähän lepoa ja huomisen ohjelma on tosiaan se, että aamulla kun heräillään kaikessa rauhassa, syödään aamupala ja sitten lähdetään kohti Sokostia. Hyvää yötä.
Huomenta. Nyt on sitten lähdetty kohti Sokostia. Viime ötösessä meni Luirojärvellä, jossa oli porukkaa kuin pienessä kylässä. Mutta nyt sekin on aika lailla tyhjentynyt jo. Vaikutti vähän siltä, että kukaan muu ei ollut lähdössä Sokostin suuntaan kuin minä. Paljon oli huolestunutta puhetta sateesta ja niin edespäin. Tuli vähän katsella tuossa Sokostin huiputuksen jälkeen, että mikä mun suunnitelma oikein on. Ajatuksena olisi kuitenkin ainakin käydä vielä saunassa tuossa Luirojärvellä. Ja miettii sitten, että pitäisikään lähteä iltamyöhään tallustamaan kohti seuraavaa etappia. Näin saisi vähän lyhennettyä noiden 2 seuraavan sateisen päivän tallisemista siellä sateessa tosiaan. Mutta nyt kohti Sokostia. Jos et ole koskaan kuunnella, miltä tuntuu tai miltä kuulostaa, kun tikka nakuttelee puuta sen latvassa, niin kannattaa kokeilla painaa korvasta runkoa vasten, mitä se nakuttelee. Se on aika mahtavaa luonnon symfoniaa jälleen kerran. Koskahan tästä viimeksi virrannut vesi? Aika jännä paikka. Tää näyttää siltä, että on ollut siis ihan kunnon joki. Aika niin kuin leveyden puolesta. Mielenkiintoista, ei se ollutkaan täysin kuivunut joki. Vähän ylempänä samaa uomaa, niin vesi virtaa edelleen. Minkähän se katoaa sitten siinä jossain kohtaa. Sitä ei tullut huomattua sen verran sivussa kuitenkin polku kulki sen myötä. Aika erikoinen. Eli ehkä tosta saattaa joskus oikein kunnon sateiden jälkeen virratakin vähän enemmän vesi tai etenkin kevättulvien aikaa. Tää voi olla aika upea näky. Aikamoinen pirunpelto. Noustessani kohti Sokostia sen kivikkoista ja vaikeakulkuista rinnettä ylös, voimakas usva laskeutui huippujen ylle. Tuntui siltä, kuin olisin nousemassa tervehtimään muinaista viisasta, neuvojen ja siunauksen toivossa. Koettelemukset opettavat nöyryyttä, ja huipun saavutettuani uhman rippeetkin on pesty mieleni sopukoista pois. Jäljellä on vain kirkkaus ja onnellisuuden lähteestä pulppuava elämän ilo. Edes tuulimiehen viemä mikrofonini tuulen suoja ei harmita. Ehkäpä pikkuruinen vaaran väki, eli tseähalikit, saivat siitä leikkikalun pahtojen koloihin, kotiensa pitoihin.
löytyi hyvä taukopaikka. Vähän suojaan tuulelta ja vähän snackseja. Sitten takas alaspäin. Näkyvyys on aika kammottava. Onneksi on hyvä kepsi. Valitsin ennäs helpomman reitin alas. Täällä on tästä polku on merkattu tuollaisella pienellä kiviröykkiöillä aina väliajoin. Alaspäin menee ihan mukavasti. Huomattavasti helpompaa hahmottaa polkua, kun tulee alaspäin, kun nousee ylös. On tää näkyvyys äälläkin aika heikko. Tosin ylhäällä se oli olematon. Nyt oikeastaan vaan niinku perinteinen maltti on valttia, eli pistettiin alaspäin, niin tää menee aivan hyvin. Nyt on turvallisesti sitten laskeuduttu Sokostilta alas. Olipa aikamoinen kokemus. Joo, en suosittele kenellekään, varsinkaan yksin lähteä sumulla tai huonolla näkyvyydellä korkeille tuntureille, saatika sitten ylittämään niitä. 3 nuorta miestä tosin oli kyllä tekemässä juuri sitä, rinkat selässä lähdössä kohti lumikurua. Täytyy vaan toivoa, että kaikki menee hyvin. Mutta onneksi oli hyvä GPS, niin oli helppo seurailla sitten eka omaa reittiä alaspäin ja sitten jälkeen mä löysin toisen reitin, joka on todella selkeä. Huomattavasti selkeämpi kuin se reitti, mitä tuli ylöspäin. Nyt sitten on vähän sellainen fiilis, että kun on ollut tuolla aika hurjassa tuulen tuiverruksessa, niin menen takas Luirojärvelle ja rupean lämmittämään saunaa, ellei joku sitä on jo tehnyt. Sauna ja ruokaa. Kyllä taas elämä hymyilee. Aika huikea mänty. En ole ikinä nähnytkään vastaavanlaista. Pieni mökki. Takaisin Luirojärvelle. Tässä on tupa numero 1. Rajan kämppä. Tässä on Luirojärven päätupa. Sieltä löytyy puita ja roskis ja kompostikin. Siellä näkyy sauna. Varsin tunnelmallinen soppi. Pitkät on lauta. Saunasta on suora yhteys järveen. Pitkospuut on vähän heikossa hapessa. Saa nähdä uskaltautua, sitä enää itse järveä on niin kylmää kyllä toi vesi. Varsinkin kun ajatuksena on, että saa kunnon lämmöt päälle ennen kuin kömpii telttaa. Se on se kyllä virkistävää. Näyttäisi olevan niin matala, että aika pitkälle saa mennä ennen kuin pystyy edes kastautumaan. Tää on lähes hiekkapohjasta, vähän kiviä.
hernari härkisprotskulla. Eipä se paljolta näytä, mutta että se maistuu kyllä näissä olosuhteissa. Vähän tällainen kylmäkostea päivä. Sen jälkeen vähän lepoa ja sitten saunahommia. Sen verran paljon on taas porukkaa Luirojärvellä, että miesten 5 saunavuoroon oli tunkua niin paljon, että lauteella oli ilmeisesti noin 20 ihmistä samaan aikaan. Joten taidan odottaa 7 asti, kun ei tässä mikään kiire ole. Ei kai siinä. Vähän on ripotellut silloin tällä vettä ja aika harmaata on. Hieman pilposaa. Kyllä se sauna tekee hyvää sitten, kun sinne asti pääsee. Sen jälkeen on mukava sitten syödä iltaruokaa ja käydä untemaille. No niin, nyt on sitten saunassa käyty ja fiilis on mitä parhain. Oli aika tiivis tunnelma. Siellä oli ukkoa lauteella kuin Jukolan saunassa. Ihan mahtava kokemus tällainen erämaasauna ja nyt on puhdas ja erittäin raukea olo. Mä lähden tästä kohtaa niin kokkailemaan iltaruokaa, syön, luen vähän ja toivottavasti saan ajoissa unta. Huomenna olisi sitten pikkasen päälle 20 kilometriä Lankojärvelle. Mutta sanon tässä kohtaa hyvää yötä. Huomenta. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa leiri pakattu. Vielä pitäisi toi märkä teltta laittaa nippuun. Muutoin on laittanut sadevarusteet, sadehousuja ja saappaita myöten päälle, koska tänään pitää se sataa aika lailla koko päivä. Nyt tosiaan taukosi hetkeksi, että se on hyvä, jotta saan tosiaan pakattua ton leirin ilman, että tarvii siinä kohtaa kastua aivan läpimäräksi. Päivä alkaa jälleen kerran sillä Luirojoen ylityksellä, joka ylitettiin jo tänne Luirojärvelle tullessa. Siitä lähdetään sitten luovimaan eteenpäin. Itsepintaisesti vaan pilvet peittävät Sokostin huiput. Alun perin tänään oli tarkoituksena suunnata Lankojärvelle, jonka kupeessa sijaitsee myös Meänteisen museo. Muuten kuitenkin suunnitelmaa aion mennä siis Kotakönkäälle yöksi. Tarina kertoo Meänteisestä seuraavaa. Vanhoissa metsäpirteissä ja metsäkodissa asuu merkillinen metsäneläjä Meänteinen, joka saattaa ilmestyä niissä yöpyville. Siispä kannattaa aina pyytää lupa haltijalta aikoissaan asettua yöksi kotiin tai tupiin. Silloin kotaeläjä eli Kuotti Jelli jättää sinut rauhaan ja Meänteinenkin vain kulkee ympäriinsä hiljaa tassutellen ja katolla kupsutellen. Joskus Meänteinen saattaa kuitenkin uskaltautua lähemmäksi nukkujaa. Käteen sen kosketus tuntuu karvaiselta, mutta pehmeältä ja lämpöiseltä. Uskoisin kuitenkin, että museo on nimetty täällä eläneen ihmisen mukaan, josta on syntynyt jonkinlainen legenda, joka kantaa tosiaan nimeä Meänteinen. Tässä tuli äsken vastaan naispuolinen vaeltaja, joka varoitteli, että seuraava suoalue on sitten varsin kostea. Eli hänen kengillään siitä ei kannattanut lähteä edes yrittämään yli. Onneksi tuli itse otettua nyt saappaat tällä kertaa mukaan. Se on vähän sellainen asia, mikä jäi kytemään tonne jonnekin alitajuntaan viime vuoden ruskareissulta, kun siellä oli yksi miesporukka, joista yksi oli myös varsin tunnettu suomalainen vaelluskirjailija. Koska nimimuistinen on huono, Jouni jotain, laitan nimen tähän ruutuun, niin tosiaan heillä oli saappaat mukana. Ja kun olosuhteet meni minkälaiset meni, niin varsin hyvä valinta. No, tälle reissulle tuli sitten otettua mukaan 3 kengät. Saappaat, jotka laitoin remmillä nippuun ja sitten tonne rinkasivulle roikkumaan on kulkenut saa varsin hyvin mukana. Sen lisäksi, ja niillä siis niiden ajatus on se, että
pääsee helposti nämä suoalueet ja sitten matalammat joen ylitykset. Sen lisäksi mulla on Crocsit. Crocseilla sitten ylitetään joet, joissa veden korkeus ylittää saappaan mitat. Ja kolmantena mulla on polkujuoksulenkkarit. Viime vaelluksella kipeytyi niin paljon akillesjänteet, että mä rupesin vähän ottaa selvää asioista. Ja tulin siihen tulokseen, että polkujuoksulenkkarit, jossa on lähelle nollaa oleva droppi, voisi olla sopiva lääke niihin kipuihin. Ja mä hommasin kalvolliset Hoka Speedcoatit. Ja on ollut kyllä aivan mahtavat. Siis todella kevyet kulkea. Ja sen lisäksi verrattuna hyvin jäykkäpohjaisiin vaelluskenkiin, niin se on aika mukavaa tuntua maastoon. Joten varsin hyviä oivalluksia. Katsotaan miten tää menee. Yritän ylittää tukkia pitkin kosteikkoa. Joo, hyviä vaelluksia, jotka on tehneet mun vaelluksesta astetta mukavamman. Ymmärrän hyvin, miksei lähtenyt kevyillä vaelluskengillä tosta yli. Eihän toi hirveän lupaavalta näytä. Käyn vähän kiertämässä. Josko tuolta pääsisikin mahdollisesti vähän paremmin. Ei muakaan houkuta se, että mulla jää saappaat jumiin tuohon suohon. Äsken kokeilin vähän vaellussauvalla, niin on todella upottavaa. Vähän välipalaa maisema ravintolassa. Sitten taas jaksaa. Kyllä, oma tekemät mysylipatukat toimii edelleen. Hienoja kalliokerrostumia. Tää on upea reitti. Lyhkäinen breikki tässä joen varrella, niin jaksaa taas jatkaa matkaa. Jos pitäisi kuvata yhdellä sanalla tämän päivän osuutta tuolta Luirojärveltä eteenpäin, niin se sana olisi paratiisi. Tämä pätkä on lunastanut kaikki odotukset, mitä mulla oli Urho Kekkosen kansallispuistosta. Aivan käsittämättömän kaunis. Nyt me ollaan pikkuhiljaa ymmärtämään sen, että minkä takia ihmiset tänne palaa uudestaan ja uudestaan.
Paikka on Paasjoki, ainakin kartan mukaan. Tässä on kai joskus ollut ehkä laavu tai jotain vastaavaa. Mutta joki, joka virtaa alhaalla, on toki Palovangan joki, jota ollaan seuraillut tässä pitkin päivää. Jotenkin tulee mieleen Samuli Paulaharjun kuvaus, tai ainakin yksi lause siitä kuvauksesta Oulankajoesta, jossa hän mainitsee Oulankajoen ikuisena matkakumppanina. Olenkin väärässä. Tämä tässä on Paasjoki. Kyllä tässä voi pääntellä, että tässä on ollut joskus kota tai laavu. Tekasin. Tästä lähti just 4-henkinen seurue. Te toivoo, että ei joudu kävelemään jonossa. Mutta mennään eteenpäin. Nyt on kyllä jotenkin todella kaunis, unelias ja mystinen tää mun ympäröivä metsä. Tosi vaikea enää sanoa, onko mä oikeasti hereillä. Ainoa mikä mut vielä ankkuroi tähän todellisuuteen on tuo mun rinkan natina. Aivan käsittämättömän upea päivä. Mulla on jotenkin tänään ollut sellainen fiilis, että joku tarkkailee mua. Ja jotenkin nyt tää unenomainen ympäristö vaan vahvistaa sitä fiilistä. Liekkö sitten ollut susi, ahma tai jopa karhu. Edellisellä mun videolla Oulangan kansallispuistossa mä puhuin aika paljon karhuista. Mutta en tainnut mainita silloin, että karhua ei yleisesti ottaen mainita sanalla karhu siitä syystä, että sitä pidetään jumalallisena olentona, joten käytetään kiertoilmauksia. Suomen kielessä ja saamen kielessä onkin kosolti sanoja kiertämään tuo karhun nimitys, kuten esimerkiksi suomen kielen sana otso. Täällä, missä nyt olemme, karhua pidetään koko Lapinmaan kuninkaana, suurisyntyisenä ja jopa ihmisen sukulaisena. Tarina kertoo, että joskus kun karhu on kaadettu ja sen nahka nyljetty, niin sen nahan alta on löytynyt vanhanmallinen nahkainen rahavyö. Ja siitä on arveltu, että se on ollut joskus ihminen. Sen takia kolttain saamelaiset pitävätkin karhunlihan syömistä synnillisenä. Toisinaan karhut pitävät kokouksia kaukaisilla vaaroilla, ja silloin paikalle saapuu kaikki nelijalkaiset, ketusta ja sudesta aina jänikseen ja oravaan asti. Jotenkin nyt kun katselee ympärilleen, niin mun on helppo kuvitella tällaisen kokouksen tapahtuvan juuri täällä. Löysin geokätkön, vaikka en geokätkeillekään. Paikan nimi on Padagova. Tuossa suunnassa on Lankojärvi ja tuossa suunnassa on Kotaköngäs. Tässä kohtaa me sanotaan hyvästit Palovangan joelle. Haikein mielin. Se on nyt ansainnut kyllä todella ison paikan mun sydämessä. Aivan mielettömän kaunis ja mielestäni yksi Suomen kauneimpia jopa.
Tervetuloa Kotakönkäälle. Saavuin kyllä todella hyvään aikaan. Tai siis voisi ehkä sanoa, että sateella oli todella hyvä ajoitus. Mennään heti kun mä olin saanut teltan kasaan, niin kuten äänestä voi kuulla, alkoi satamaan ja oikein kunnolla. Mä laittelen tässä nyt Absidissa ruokaa ja aion syödä sen rauhassa ja lepäillä. Ja toivottavasti tämä loppuu jossain kohtaa tai sate vähäksi aikaa, niin voisi käydä vähän tuossa kuvaamassa ympäristöä ja fiilistelemässä. Mutta mikäs tässä teltassa ollessa? Aika mahtavaa, että tuli pysyttyä kuivana koko päivä, vaikka sääennusteet näytti todella pahalta. Nyt on hyvä fiilis ja hyvä meininki. Ja en mä tiedä, tää päivä on ollut vaan niin huikea, että mun sanainen arkku on aivan tyhjä. Huomenta. Kello on noin 6:15 ja edelleen vähän satelee. Koko yön on siis satanut. Alkoi eilen joskus silloin, kun mä pääsin tähän leiriin. Mitähän se olisi ollut vähän 4 jälkeen ehkä. Mulla on vähän sellainen fiilis, että se alkaa pikkuhiljaa taukoamaan. Joten mä syön aamupalan, valmistelen lounaan ja pakkaan kamat. Ja katon, jos vähän tulisi rakoa tuohon sateeseen, niin saisin tuon teltan, että nippuu kivasti ilman sitä sadetta. Ja sitten lähdetään kohti kiilopäätä. Sen takia näin aikaisin nyt hereillä, että pitäisi olla kiilopäällä joskus 3 aikaa. Tehtiin bussiin. Ja halusin lähteä sitä ajoissa kuitenkin liikenteeseen ihan sen takia, ettei tarvitse sitten kiirehtiä juosta päätä pahkaa eteenpäin tuolla poluilla, vaan voin edelleen nauttia siitä luonnosta. Hieman rakoilee säde. Kesähän kelpaa. Ai että, oli kyllä upea paikka toi Kotaköngäs kiinni. Olisi ollut kivempi. Tai kiva vielä jäädä kuvaamaan sitä enemmän, mutta siinä kohtaa nyt satoi aika paljon. Ja tänään on pidettävä tietty tahti päällä, että pysyn varmasti aikataulussa. Mutta nyt mennään tosiaan eteenpäin. Ja ensimmäinen varsinainen etappi on Rautulampi, muistaakseni. Sinne siis. Täällä UKK syrjäseuduilla näkee vähän enemmän näitä nuotiopaikkoja, jotka on aivan luvallisia. Eli täällä syrjäseuduilla tuossa saa tehdä pieniä nuotioita oksista. Jos niitä haluaa tehdä, niin kannattaa katsoa aika tarkkaan, että mikä lukeutuu syrjäseutuihin ja mikä ei. Jälleen usvanialaiseen horisontin ja kietoo puiden latvat uneliaaseen vaippaansa. Metsä tekee taikojaan ja matka taittuu verkkaisesti kokemuksia ynnäillen. Edes vesisateet eivät paina askelta, mutta huomaan jo jättäväni hiljaa mielessäni jäähyväisiä mystisille metsille, hiljaa erämaan sydämessä virtaaville joille ja niiden yläpuolella kohoaville tuntureille.
Pikaisen lounaan syötyäni jätän muut vaeltajat taakseni lämpimiin mökkeihin ja suuntaan vielä kerran tunturiin. Ilokseni huomaan, että en ole yksin näillä poluilla. Riekot ovat saapuneet saattelemaan minua viimeiselle taipaleelle Urho Kekkosen kansallispuistossa. Pian ylitän viimeisen puron ja alkaa nousu viimeiselle tunturille. Mieli on hieman haikea, mutta kaikkea muuta kuin raskas. Olen täynnä alkukantaista elämän voimaa, sellaista, jonka voi löytää vain kairasta. Vielä on aikaa sukeltaa kerran pilviin, tervehtiä tuulimiestä, joka ajaa usvaa pitkin paljaita tunturin poskia. Hymyilen, kun ymmärrän onneni, ymmärrän rikkauteni. Hymyilen, koska tiedän, että palaan vielä takaisin. Huipun ylitettyäni polku aukeaa edessäni kohti uusia seikkailuita. Tämän on aika tulla päätökseen. Olen kiertänyt täydellisen ympyrän, palaamatta silti lähtöpisteeseen. Vähän tuolla pidemmällä näkyy Niilaspään päivätupa. Sinne ei olla nyt menossa. Mutta nyt ollaan saapumassa tähän risteykseen, mistä sunnuntaina menneisyyden Jukka lähti tuonne kohti Luirajärveä. Tästä risteyksestä on aika lailla 4 kilometriä matkaa kiilo päälle.